olisi sulle kuule 5 pointtia. Ensimmäinen pointti. Oho, missä se on? Kappas. Vaihekeppi puuttuu. Sen tarvitsi. Toinen pointti. Vähän se on pimeätä ulkona, mutta kesää varten olisi kiva hankkia kesämökki. Kolmas pointti. Tämän joukkueen NFL-matsia Minnesotaan olisi äärimmäisen mukava lähteä katsoa. Tai vaihtoehtoisesti Dallasiin. Neljäs pointti. Nuo kaikki ei ole ihan ilmaisia. Ne taitaa maksaa vähän jonnin verran. Ja 5. pointti. Kyllä, haluaisin miljonääri.